Morjesta! Nyt olisi luvassa toinen jakso tähän mun sähköskootteriprojektiin. Tällä kertaa aiheena olisi tehokkaamman moottoriohjaimen vaihto. No joo, eli tällainen moottoriohjain tänne tuli. Eli tuolla on tuo vakio, 30 ampeeri. Se on täällä jalkatilassa. Ja tämä uusi on 50 ampeeri. Eli tämä on 2/3 tehokkaampi. Eli 66,6%. Eli tämän kanssa pitäisi olla suorituskyky jonkin verran parempi. Mutta sehän me kohta nähdään. Eli mulle tuli aika paljon kommenttia justi, että tämän moottoriohjaimen vaiholla kannattaa lähteä liikkeelle, kun tämmöistä lähdetään virittämään. Ja niin mä tein. Aika monet suositteli Kelly-merkkistä säädintä, mutta mä katsoin sen hintaa, niin se oli niinku aika jäätävä verrattuna tähän hintaan. Tai tämä ostin käytettynä, tai tämä siis oli uusi, mutta tai käyttämätön, mutta kumminkin niin tämmönen sattui löytymään suhteellisen halvalla, niin sitten tämän osti. Kun tässä on kumminkin aika minimainen tuo budjetti, millä mä tätä lähden tässä rakentelemaan. Joo, eli 66,6% enemmän tehoa käytössä. Tässä saa nyt nähdä, että miten se vaikuttaa siihen suorituskykyyn. Eli täällä näkyy tää vakio. Eli tää on tuo 30 ampeeri. Ja tämähän on siis älyttömän kevyt, tai niinku huomattavasti kevyempi kuin tuo toinen. Et siitäkin jo tietää vähän, että tuo uusi on parempi kuin tämä. Tää ainakin yleensä. Ihan ensimmäisenä otetaan virrat pois, eli akusta vaan johto irti, niin voidaan jatkaa. No joo, täällä olikin näitä johtoja ihan riittävästi. Kaiken näköistä liitintä ja sitten on tää kytkentärimo. Eikä tänne menee tuon vaiheet ja sitten menee plussa ja miinus. Eikä nuo liittimet oli suuri osa semmosia, että ne ei mene kuin tiettyyn paikkaan. Mutta siinä oli ihan jokunen, että mistä en ollut ihan varma, että miten ne sitten kytkee ja kun nää irrottaa. Niin otin varmuuden vuoksi kuvat sitä sitten, niin saa varmasti oikein kytkettyä. No joo, mä sain kytkettyä jo tuon uuden moottoriohjaimen. Mutta mun piti punnita nuo, mutta mä unohdin. No, punnitaan nää nyt, kun mulla tästä tämmönen hyvä kalapuntari on, niin tämä alkuperäinen rajoittamaton, tää on semmonen 620 grammaa. Sitten me katsotaan tää toinen. Tässä on johtoja käynyt kiinni jo vähän, mutta yritetään nyt tehdä varovasti. $900 grammaa. Mutta joo, on tossa jonkun verran painoeroa, että kyllä se painonkin mun mielestä jotain kertoo. Eli tässä oli tämmöiset suojat tässä uudessa säätimessä, moottoriohjaimessa, miten ne haluakaan sanoa. Ja nämä tuli tänne kiinni suoraan nämä johot, eli ei tarvitse käyttää enää tätä palikkaa ollenkaan. Tätä kytkentärimoa vai kiskova, miksi tätä voisi sanoakaan. Eikä se nyt on turha. Sen takia mä tykkäsin justiin tästä säätimestä. Sitten tähän voi kaikki vaan kytkeä näin ja sitten vaan laitetaan nämä suojat tuohon päälle, niin se on sillä selvä. Omasta mielestä tosi näppärä systeemi. No joo, mä nyt kerron tästä kytkennästä vähän se. Elikkä tää nyt oli käytännössä, että liitin liittimä, että ei ne mitään ihmeempää ollut sitten kumminkaan. Elikkä no ne vaiheet meni tuonne ja tossa on plus ja miinus. Ja nuo on aivan niinku selkeät ja
Sitten oli tämä liitin, mikä meni tänne. Ja sitten täällä oli tämmösiä, no virtalukko tässä on, niin kuin se on tuo piuha tossa. Eikä tähän piti vähän patentoida. Elikkä en tiedä oliko tuo tämän sähkövehkeen johtosarja katkaistu ja laittu tommonen patenttiliitos tonne vaan tai jotakin, mutta kumminkin. Niin. Nyt se kumminkin on noin toiminnassa ja tää on tää varashälyti ja siihen tuli 2 johtoa. Eli nämä punaiset oli varashälyttimelle. Sitten täällä oli kaasu kaasulle ja sun muuta näitä piuhoja. Sitten näihin kaikki ei tarvinnut koskea edes ollenkaan, mitä täällä oli. Että mä en edes tiedä, mitä nämä kaikki täällä on, mitä varten. Mutta elikkä niin tämä jäi tänne koskematta ja samoin tuo ja tuokin jäi tänne. Ja tämä nyt on se uusi. Tämä taitaa olla se kaasun tämä. Täällä on tämä kytkentäohjekin. Niin. Eli tämä oli niin kuin näinkin yksinkertainen laitos ja tää näkyy nämä. Elikkä tuota. Täällä on aika paljon kaikkea näitä johtoja. Kun entä kaikkea en tarvinnut kytkeäkään ollenkaan, niin tuo on se hallinpiuha tuo iso. Enkä mä otan nuo varashälyttimeen ja jarrujuttuja mä oon laittanut ollenkaan, kun tässä ei jarruvaloja oo ja ton 3 nopeus ton mä laitoin. Ei kun en laittanut vaan sen toisen, eli tuon laitoin. Ja en tiedä mitä tuo menee tuo Inshing, en oo tutkinut. Mutta ainakaan silleen ei mitään liitintä tuota löytynyt. Ja tuo oli se virtalukolle menevä. Ja tämä oli justiin sen kaasukahva. Mutta juu, tämmöset kytkenet. Tää oli kohtuu niinku simppele. Tässä ei ollut hirveästi. Ainut mikä oli ongelmainen oli tuo tossa. Ja mä nyt tein tommosen patentin. Siinä oli patentti, niin mä laitoin siihen patentin. Mutta täältä jäi, tässä on tämä vanha. Elikkä täältä nyt jäi tämmönen sitten. Mä en tiedä mitä varten nämä sitten oli. Mulla ei ole mitään hajua. Siis ei mitään tietoa mihinkä nämä menee. Ne meni näihin 2 mustaan. Jos joku tietää mitä varten nämä 2 mustaa liitintää on, niin mulle voisi kyllä kertoa ehdottomasti, että onko ne jotain tarpeellisia. Mutta joo, nyt pitäisi täällä oli tämä homma. Eli tää automaattisesti nuo vaiheet laittaa oikein. Eli täällä on tämmönen valkoinen piuha. Tuossa on tää valkoinen. Ja tää vastakappale on jossakin. Tuolla. Eli nämä pitää yhdistää. Yhdistää vaan ja katsoa minkä suuntaan tuo rengas lähtee pyörimään. Sitten kun se pyörii oikein, niin sitten ottaa vaan, tai me mitä saa, no me katsotaan sitä kohta. Mä selitän sitten, mutta täällä on kuitenkin ne ohjeet siihen, että se oli aika yksinkertainen oloinen systeemi. No niin, sieltä näkyy, nyt on johto kiinni. Elikkä sitten laitetaan vaan virrat päälle ja katsotaan mihinkä suuntaan tää pyörii. Ihan oikein. Hyvä. Sitten vaan otetaan liiti auki. Noin. Ja se on siinä. Ei ollut hankala homma tuo. Ja tässä tosiaan ne ohjeet vielä, jos joku haluaa katsoa. Mutta joo, se oli niin kuin noin helppo systeemi se. Sitten vaan kaikki kasaan ja testiajolle. No niin, se olisi kasassa. Saa nähdä miten vaikutti.
Mutta joo, nyt kun meillä on se säädin tuolla, eli nyt säädi on semmonen, että siitä ei nyt tuu tehoraja heti vastaan. Mutta sitten meillä on tää moottori täällä. Elikkä tämä just sama moottori. Mä löysin tästä jostain numerosarjaa. Nyt äkkiä tänne missä se on, mutta kumminkin niin tää justiin sama oli jossain City-kokossa. City-koko. Sen merkisessä tämmöisessä sähköskootterissa tai cruiserissa mikä lie, niin tämähän on 1000 watti ja tai no ainakin 1000 wattinen mallimerkinnältään, mutta tää kestää maksimissaan 1800 wattia. Tai semmoista tietoa mä nyt löysin, että sen enempää tällä ei pysty antaa. Ja nyt meillä on 3000 wattin säädin tuolla. Elikkä tässä voi käydä niin, että tuo moottori leviää. Jos nyt oikein huono tuuri käy. Elikkä tuo moottori kesti sen 1800 wattia. Ja tämä on just 30 ampeeria. Eli just se 1800 wattia. Eli tuo ei välttämättä kestä yhtään se isompaa. Jokuhan meinasi, että tommonen kestäisi vaikka 5000 wattia. Niin kyllä varmaan hetkellisesti, mutta ei jatkuvaa. Ja siinä on semmonenkin juttu, että tämmösen pystyy hajottaa vaikka ylämäes, kun menee 2 päällä. Niin tää voi kärvähtää jo semmosestakin. Et sellaista. Mutta juu, sitten vielä toinen asia, mikä meitä voi rajoittaa. Ja niin, mä sanon sen vielä, että löysin semmoista myöskin, että kun tästä hoitaa yli 1000 wattia, niin se hyötysuhe laskee kuin lehmä häntä. Eli sen jälkeen teho menee huomattavasti niin kuin harakoille, eli se menee tuon moottorin lämmittämiseen. Mitä enemmän laitetaan tehoon, niin sitä enemmän se lämmittää moottoria tuolta. Et siinä on semmonenkin juttu. Elikkä pelkällä tuon moottorin vaivolla järeempää voitaisiin saada lisää kulkupuolta. Ihan vaan sen takia, että se hyötysuhe olisi parempi. Mutta jatketaan niin. Sitten on tää akkuhomma. Elikkä mulla on tää akku, mitä viimeis katsottiinkin. Se on tää 20 amperitunni. Ja tuon sisällä on BMS, mikä rajoittaa sen ulosantovirran johonkin tiettyyn lukuun. Elikkä mä en tiedä mikä ton sisällä on, mutta niitä on 30 ampeerista ainakin 50 ampeeriin niitä vaihtoehtoja. Elikkä jos täällä on 30 ampeeri BMS, niin me ei saa yhtään enempää virtaa tuonne moottorille. Koska itse tää akku rajoittaa sitä jo. Et saa nyt nähdä, että tuleeko sitä huippunopeutta. Mutta mitä mä nyt katoin, niin Suomessa myytävissä näissä niin on yleensä 40 ampeerin sulake. Että ehkä tulla 40 ampeerin BMS tuolla sitten. Toivottavasti, niin saataisiin edes vähän enemmän tehoa tuonne perille sitten, mutta saapa nähdä. Eli nyt on sellainen juttu, että mä tarvitsen toisen akun, tuonne jalkatilaan menevä. Jos jollakin on akkua mulle, niin pistäkää viestiä. Niin mä otan tosiaan toisen akun ja sitten mä pystyn vaihtamaan tonne sen moottori. Eli se akku nyt on sitten seuraavana ostoslistalla. Järeempi akku. Ja tosiaan tuohan toimii nyt 72 voltillakin tämä mun uusi säädin, mikä tuolla on. Eli tämähän oli vaan tän 60. Tää oli 60 voltin tämä. Niin tuo mikä tuolla on, se toimii 72 volttiin asti. Eli mä voisin pistää tuohon järeemmänkin akuun tuolle säätimelle sitten. Ja siinä olisi semmoinenkin juttu vielä, että
senkin asian tähän voisi tehdä sen parannuksen. Mutta mä katsoin, että ne hinnat semmoisilla akuilla on aivan niinku järkyttäviä. Että niinku näitä saa, että 60 voltti saa huomattavasti halvemmalle. Että kai mä hommaan toisen 60 voltin vaan. Semmoisen eri muotoisen vaan, mikä menee tuohon jalkatilaan. Semmoisen pitemmän mallisen. Eikä tommoista läskiä. Mutta joo, lähdetään testiajolle seuraavaksi. No joo, mä pystyn kyllä heti sanoa, että tää on selkeästi tehokkaampi kuin mitä tää oli aikaisemmin. Kulkee kyllä huomattavasti lujempaa kuin ennen. Tuntuisi jo menevän semmoista niinku mopovauhtia, mutta ei ne voisi kattaa varmaksi mitenkään sanoa. Eikä tää vieläkin hyytyy pahasti ylämäkeen. Ainakin vielä kestää tuo moottori. Tässä olisi tuloksia. No joo, nyt olisi testilenki takana ja tää kulki noin 5 kilometriä tunnissa kovempaa mitä aikaisemmin rajoittamattomana. Eli tässä on nyt se 50 amperin säädin vaan, ei mitään muita muutoksia. Eli no nyt tällä pääsi aerodynaamisessa muna-asennossa noin 45 kilometriä tunnissa, eli perusmopovauhtia. Ja nyt tämä nyt kiihtyy jonkun verran paremmin. No alamäkeen tämä kulki 10 kovempaa, eli tämä meni nyt yli 50 jo. Mutta ylämäkeen meni just saman verran mitä aikaisemmin. Ja suoralla meni sitä noin 5 lujempaa suurin piirtein mitä aikaisemmin. Että on nyt jonkun verran parannusta saatu aikaa nyt näillä systeemillä jo. Mutta mitäs me tehdään seuraavaksi? No, tähän tarvitsisi oikeastaan niin kuin toisen akun tämän nykyisen rinnalle, että saataisiin vähän potkua lisää. Että se voi olla, että tuo nykyinen akku jo, tai sen PMS sen sisällä rajoittaa sitä tehoa, mikä tuonne säätimelle menee, tai moottoriohjaimelle. Miten sitä nyt haluaa sanoakaan, niin kumminkin, niin se toinen akku voisi pikkasen auttaa tuossa hommassa. No, toinen homma olisi, että voitaisiin tuo moottori vaihtaa tuonne taakse. Eli tässä nyt on se vakio 1000 wattinen, laittaa sinne vähän järeemmän moottorin. Eli tässä on nyt se ongelma ilmeisesti, että se hyötysuhe on aika heikko jo, kun ajetaan yli 1000 wattia tuolta pihalle.
Eli se teho menee vaan tuon lämmittämiseen, tuo moottori. Eli vaihtaa sinne tehokkaamman moottorin tai semmoisen, mikä kestää enemmän tehoa, semmoisen moottorin, niin voitaisiin sillä saada vähän lisää kulkupuolta. Niin, että mitäs tehdään seuraavaksi? Saatte päättää, pistäkää kommenttia. Mutta tuossa olisi nyt nuo seuraavaksi järkevimmät vaihtoehdot ehkä tehdä, eli tuo toisen akun lisäys ja sitten se moottorin vaihto. Mutta nyt mä haluan tehdä tähän yhden muutoksen kanssa, eli tuolla on 2 amperin laturi vaan, mikä lataa mun 20 amperitunnin akkua, eli sehän voi laskea, että miten kauan siinä menee, eli siinä menee yli 10 tuntia tuo akun latautumiseen, jos se olisi aivan tyhjä. Eli se on ihan älyttömän pitkä aika. Eli mä hommaan tähän teholaturi seuraavaksi. Ja mä tilasinkin sen jo, niin mä siitä laitan sitten infoa vaikka seuraavassa videossa, niin löytyy niin kohtuu halvalla 6 amperin laturi, niin saa nähdä miten hyvin se pelittää. Ja mä löysin muuten tuon moottoriohjaimen, minkä mä asetin tuonne jalkatilaan, sen 50 amperi. Eli sitähän saa Suomesta, en sano mistä, mutta sen löytää. Kun laittaa vaan 50 amperi moottoriohjaaja hakuun, niin sen löytää kyllä. Mutta sitä saa ulkomailta ihan älyttömästi halvemmalla. Eli mä laitan senkin linkin tuonne descriptioniin, tuohon video alle, niin saatte käydä sieltä tilaamassa, jos haluatte niin kuin huomattavasti halvemmalla kuin Suomesta. Oliko se hinta joku 1/3 tai oliko jopa alle siitä, mitä se Suomessa maksaa. Mutta joo, eipä siitä nyt sen enempää, että pistäkää vaan kommenttia alle, että mitä tehdään seuraavaksi ja minä toteutan. Jatketaan sitten. Morjens!